No niin, nyt oltais pitkästä aikaa rassaamassa vähän tätä 95 turbosaappia. Ollaan tässä meidän kodin autokatoksessa. Tässäkin saa tämän homman tehtyä. Saapissa on täällä tällainen osa kuin ilmanmassamittari. Eli ilmansuorti on tuolla alhaalla, siitä tulee letku tuohon ilmanmassamittarille. Ja se vähän mittailee ilman arvoja ilmeisesti, todennäköisesti, koska nimi on ilmanmassamittari. Ja siitä lähtee sitten letku tuonne. Auto oireilee tällä hetkellä niin, että kun sä lyöt sen tyhjäkäynnille, niin se on semmonen vähän niinku ne kierrokset tekee vähän tommosta, eli ne seilaa. Eli kaverin kanssa, jolla on ollut samanlainen saappi kuin tää mun, niin mietittiin, että mikä siinä voisi olla vikana. Ja hän sanoi, että hänellä oli ollut aika samanlaista ongelmaa. Vika oli ollut sit vanhassa ilmanmassamittarissa, eli se on antanut pikkuhiljaa väärää arvoa, kun alkanut tulee ikää tälle mittarille. Eli mä tilasin sitten ihan uuden saapin. Alkuperäisen. Tää on ihan OEM, eli siis alkuperäinen Saabin varaosa. Siinähän se lukee Saab. 8495 taisi olla postitettuna mulle, eli ei oo kovin kallis osa, jos sillä korjautuu tän auton tämmönen käyntiongelma. Ja sit siinä voi olla myös se ongelma, jos se antaa virheellistä arvoa, että sit auto saattaa käydä liian laihalla ja täyskiihdytyksessä saattaa leikata pahimmassa tapauksessa kiinni. Eli homma on niin yksinkertainen, että tähän tarvii vaan yhden tällaisen talttapään meisseli, eli täytyy ottaa tosta toi panta irti tai löysälle. Tosta toinen panta löysälle, tuolta alhaalta liitin irti ja sitten vanha ilmanmassamittari lähtee sieltä helposti pois. Sieltä on tosiaan vanha ilmanmassamittari nyt irti ja niin kuin näkyy, niin kyllähän siinä on jo jotain töhnää. On näitä jokut onnistunut putsaamaan ja sillä lailla pelastaa näitä, mutta toi nyt oli niin suhteellisen halpa osa, että sama se on vaihtaa. Mut mitä nyt katoin, niin tääkin on ollut ihan alkuperäinen Saabin osa, eli se on hyvä merkki. Otin tosta muuten ton koko letkun pois, se lähti niin helposti ja se helpotti hommaa huomattavasti. Tää liitin lähtee tosiaan niin irti, että täällähän on tämmönen klipsu, niin sitten piti vähän ruuvarilla raottaa ja sitten kiskasta tää violetti osa auki. Ja sitten se liitin sitä tipahtikin. Eli siellä on nyt liitin paikallaan ja mulla oli tossa vähän tommonen paperin palanen, jolla mä pyyhkäsin puhtaaks tuolta noi kanavat, niin ei sieltä nyt sit paljon irronnutkaan, eli se on vaan pinttynyt likaa tohon putkeen tai letkuun. Eli tää pitäisi vaan sitten painaa tonne ihan paikalleen perille asti. Tämä paikalleen ja sit kiristää lopuks ne. Ja kohta voidaankin sit kokeilla, että herääkö turbosaappi vielä henkiin. Eli konepelti on nyt kiinni, omaiset on nähnyt ja seuraavaksi pitäisi vaan lyödä. Avaa tänne saapin virtalukkoon, mikä on tuossa keskellä ja sitten voitais kokeilla, että miten tää hyrähtää käyntiin. Eli ennen se teki niin, että kun löit vähän kaasua, niin sit se laski vähän ton tuhannen kierroksen alapuolelle niin kuin sulla huomattavasti ja sit se taas pykäsi vähän ylöspäin, eli nyt se ei tee sitä. Eli nyt kun nostaa kierroksia, niin se laskee tasaisesti siihen vähän vajaaseen tuhanteen ja sit se pysähtyy siihen. Ja kun Saabissahan täällä on tää tietokone, mikä näyttää kaikennäköistä tietoa, niin täällä on tällaiset tiedot kuin M-Reg ja M-Air. Niin näiden lukujen pitäisi olla suunnilleen samat ja siltä ne nyt näyttäisi. Eli näin vaihdetaan 95 Saabiin ilmanmassamittari. Palataan joku päivä asiaan. Heipä hei.